kattoo sun naamaa. No niin, päivää kaikille. Haista paska. Täällä on hahmolla huono päivä. Noi, riittää. Mutta hyvää torstaita kaikille. Täällä pelissä on torstai. Ei oikeesti vielä torstai, mutta... No, lähellä ollaan sitäkin. Ja tänään jatkuu hommat täällä, eli... Pitäis vetää autoa sähköä, jos jaksaa. Ja sitten eipä se oikeastaan muuta oo. Yksi homma, mitä voisi tehdä, niin... Skipata viikonloppu ja ottaa se hirvikivääri sieltä. Lähtee hirvimetälle tavallaan. Ottaa se niinku lisäksi tähän, jos jotain tekemistä, mutta... En sitten tiedä, kun hirvetkin on sitten yöllä liikkeelle. Tähän pilkkupensällä ampua niitä. Mutta vedetäänpä nyt pari piuhaa edes tuohon jotain saa aikaiseksi. Tää ei mulla kyllä auto akkua. No saa mä sillä laitettua yhden piuhaa ainakin tuohon. Tää hakee kaupalta akku saman tien. Oho. Ja se kädestä tippu tuo. Ja kyllä pitäisi pystyä tuohon laittamaan, joo hyvä. Eli yksi johto, sitä laitetaan kaupalle. Eikö vaan Volvo kyyttiin, noin. Lähdetäänpä sitten liikkeelle. Noin. Mähmä. Noin, ja sitten menoks. Mitä hitti? Miks toi niinku oli minään palava, kun se ei oo yhden pykälän perä? Eikö niin, niin? Mulla on vapaa päällä, hieno homma taas. No, mä taas, että on iukko ihan kujalla. Juonta jo aivan sekaasi. Kato, turokin tulee. Nyt ajetaan sen persiiseen. Tää kylkee. Meillä eletin mekin katolleen. Tää serkkupoika saakeli. Niinku nätiin meikillä sulla uusi Volvo. Joku laitto kommenttia täällä, kun mä viimeksi ihmettelin, miten se on niinku tällä kylällä, niin... Se on nykyään olevina randomisoitu se spawni, mistä se lähtee. Se voi lähteä kylältä saman tien. Joka on oikeesti ihan kiva uutinen. Pari. Noi. Mereneläimistä mainittakoon kaloista. Tällä Lapin. Eikö vaan viesa akku kaupalta. Kyllä kirpasee ostaa saakeli. No päivä. Mihinkä se paketti? Onko mä tilannut sen paketin vauksesti? En. Mä taisin taas sieltä työkalupakin pelkästään vaan. Sitten mä yritin täältä suskiomat, niin se jäi kesken sen takia niinkään. Niin meillä ei ole tulossa suskiosia ollenkaan vissiinkään. No ei mennä kyllä rahaita ostaakaan. Tämän savenkin rahan tiedon, niin miten mä etsä niinku rahaa tiennaa? En oikeestaan millään. No, jokeille kiljun myynti on semmoista passiivista pientä tuloa, mutta... Ei meillä kuitenkaan rekka, ei tule kun savessa olemaan tällä menolla ainakaan. Se on hiasakin kone hävinnyt, mä en tiedä missä se on. Ja video meillä on 100 kertaa tuota pihalta jo. Ja meillähän tuota paskarekkaakaan sitten voi olla. Näin se on taas etupuskuri tippunut Volvosta. Sitähän se on saatako tuunaa kaikki niin matalaksi. Noin käy heti sitten. Mutta nyt otetaan akku tähän. Olisikin vaikka taakkukin tulisi joku, että voisi joku pultata kiinni tuohon runkoon se. Se olisi niinku tosi kivaa. Me laitetaan ihan niinku pari juttua, en mä rupea sen enempää laittamaan. Nyt on starttikin tuolla niinku. Starttikin pitäisi niinku laittaa löysälle. Hetkinen, mikä tuo... Okei, saatto tuohon, okei. Laitko tuonne laturiin yhden piuhan, kiitos.
Se vilahtaa, mutta ei meinaa ottaa. Ei vittu, mä painoin Mouse ykköstä, se tippui tuonne lattialle. Semmonen. Ja mitä Jukkaa? No niin, hei. Miksi ei nyt ei ota sitä? Miksi tämä on näin tämä pelin ärsyttävä välillä? Tämä on fusee-boksi, mutta sehän on niinku tänne tuonne paneeliin just. Tuossa on se harnessikonne, mutta miksi aina niinku... No nytte. Mutta en... Mitä? Ei ottanut ollenkaan. Laittoko se johon tänne? Ah, se laittoi, mutta ei kuulunut mitään ääntä. Just. Semmosta. Vähän äkkiä tämä valojutun tähän. No miksei ota, hetkinen, onko se täällä se? Ei. On varmaan pakko tuo startti löystää, että mä muistan sen, muuten unohtuu. Sitten lähettää kohta muualle. Alkuun niinku työt loppuu huvit. Eli Liis laittoi jonkun, mutta en tiedä yhtään minkä laittu. Miksi tätä valoa katkaisetaan laittaa kiinni? Ei, persee. Nyt on pakko saada tuo valoa katkaisin kyllä. Joo. Täällä niinku menee kyllä johot valmiiksi, mutta täältä tämä pääkatkaisi ei oo. No, haistakoon paskan tuo. Kyllä se siitä. Avataan tuon startti, niin saadaan sinne väliin se juttu. Mehän se on... Mulla on kutuoli pitää olla 7, mulla on 6 millin. Tämä näin. Pidetään tänne. Ei, starteriin piti mennä. Noin. Mitä tuo battery ground connectori on? Ah, se oli se oikee. Joo. Ei mitään, homma jatkuu. Tämä on yllättävän niin paljon edistynyt tämä homma jopa tässä. Paitsi se palokatkaisi homma, se nyt jäi kaivamaan mieltä kyllä. Mä en tiedä miten hitossa mä saan sen kiinni. Tässä on laittisvitsi, mutta mitä mä laitan? Pitääkö se niinku tänne laittaa? Ei. Radioharnessi. Ei. Nyt meni joku, mutta pitää ihan niinku arvata, että mikä se oli. Ei edellä kellä mitään tietoa, mikä se oli tuo juttu. Jos melkein vetää tähän. Jos toinen jakso joskus tulee, niin... tuohon laittaa tuon. Ei öljytikkoa, mitä se tekee ton jätkä, voi perse. Radioharnessi. Joo, nyt jää tuo homma tuohon. Mä menen hermot ihan just. Tuo on tippunut mapin läpi tietenkin tämä vehe. Mä nyt piti laittaa kiinni. Sitten me lähettää. Tämä kautta ei viimeiskään mennyt mihinkään. Mihin mä nyt ehkä sitten menisi. Tännehän se nurkkaan tulee, mutta kun se ei mene tänne.
Tämä peli on välillä niin ärsyttävä, että ei niinku itsekään niinku, ei vaan ymmärrä, miten se on mahdollista. Miksi ei vaan niinku voi mennä tähän suoraan? Nyt tuolla vilahtelee. Okei, nyt se on kiinni. Äkkiä avainkäteisten lähettää. Tai no, aikana piti tänne ottaa, niin mä kyllä nukun varmaan tuolla avantaa. Mä skippaan sen nukkumalla, hetkinen. Täältä. Mihin tuo menee kiinni tuo? Se on bensapumppu, joo. Eli nyt pitäis niinku... Voi yhden päivän ottaa tälleen tätä... Ottaa perjantain. Mä menen sitten nukkumaan. Eli tässä on idea se, että me saan tänne lauantai. Tulee hirviukko. Sitä saan kivan otettua sponssina saluuttaan. Ja sitten auki tuo tanssilava homma. Ja meillä on mahdollisuus ottaa Suski Janilta kiinni. Ja sitten tuo. Rannekellos. Mä en tiedä oikeasti missä mä oon. Sängyssä on, mutta... Joo, se nukkuu onneksi vai? Mä et on palkitkin nyt olla, että mä en kuole tässä, kun mä nukuin. Miten mä nyt niinku herään keskellä? Joo, laskutkin on maksamatta. Mä en tiedä yhtä paljon kelloa, mutta... Se oli yö, mä menin nukkumaan. Ja onko nyt saatana lauantaa ilta sitten? Eikö aamu täällä on? Miten se sitten meni tuolleen tuo? Näin. Vähän tässä nyt huijottaa aikaa eteenpäin, että saadaan tekemistä. Mun tämä killukin helvetti tekemättä. Mä oon... Akaatuko se taas? Ei, mä varmaan jättänyt tekemättä tämänkin homma. Ei persee. Minusta mä sen kyllä on täyttänyt. Tää nyt vettäkään tulee, vaikka mä maksan laskut ja kaikki. Mitä vittua nyt? Joo. Enkö mä sen äsken maksanut sen lasku? Mä mitä haluat maksaa, mutta ei tule vettäkään. Mikä sähköäkkää tulee. Tämä kuin toinen lasku. Oliko tuo samaa? Minusta mä oli eri summa. Mä maksan, kun mä otinko vaan vahingossa puhelinlasku. Tai ei, se puhelinlasku on kyllä 30, onko 120. Tuo oli ihan joku ihme lasku. Oliko meillä vanhankäänpä lasku, sit tuliko perhänä? Eikö mä tehnyt tänne uuden kilju? Kahtokaa. Oo, mä tehnyt, ei täällä ole tarvikkeita kai. Mitä vittua? Miksi se on taas kaatunut maahan? Painu vittuu, ei, kyllä mä nyt muista, mä teen uuden kilju. Miten se on taas tossa niinku ilman kanttaja kaatunut? Niinku tyhjentynyt? Ei jumalauta, tämä peli on välillä niin kusine, että teiks mieli heittää tämä koko paska seinää oikeesti. Nyt me pitäis sokeria ostaa, mutta kaupalla ei sokeria kuitenkaan. Haista paska. Joo. Mä en tiedä, miten se eka kerran kaatui, se oli siinä kuitenkin niinku, ihan niinku kunnolla siinä pystyssä. Kun mä tulin, niin se oli kaatunut. Eikö Jokke saatana viemässä kuormasta, mulla on kiljutkin keskinäistä valmiit, kaikki pölliin. Tässä pakettikin laittaa tilaukseen, mutta se on niin paljon tekemistä, että voin varmaan tehdä puolet. Voidaanko mä se ei vaan, niin tuo kaatuu sitten aina. Eli Suski osaa tilaukseen. Otanko kaupalla sokeria, sitten otetaan hirvi homma sitten haluttu, jos se on sillä. Täsin Suskikin haluaa auttoa. Leopardi homma, tummennuskoon pitää olla tietenkin akalle, kun se suuttuu muuten. Hyvä muutenkin, että joku panosuoja sille, kun... Sen kanssa joutuu tekemisiin joku kauhean, että pitäisi ottaa tummin mitä löytyy Suskin kanssa.
Tee vaan kukaan nää. Näin, vastauslähetys. Elämä syttää saakeli, huhhuu. Jukka! Miten kauan tarvii tehdä vielä? Tee vielä pari tuntia. Eikö vaan meno taas kyläkaupalle? Eli mä veikkaan täällä sokeria ainakaan, kun mä ostin musta kaikki pois. Ei varmasti oo yhtään mitään. Vähän se paskia ne oo kaupalla ees, voi jumalautaa. On täällä sokeria. Okei, se on hyvä uutinen meille. Just taisi olla torstai, kun mä skippasin, ne on ihan kaikki täyttynyt sille. Käypä nyt ekana täällä. Onko se äijä kättä läpi? Mä ajattelin ostaa sen kivääri ja kaikki ne vehkeet. Se olisi ihan tavallaan huijaamista, kun mä en niistä maksa mitään, mutta... Tää nyt sen verran ymmärrän, että mä en saa tässä niinku lisää kontenttia tavallaan, kun lähdetään hirvimetalli. Tai eikö se tämäkään nyt jätkä oo tällä paikalla? Mut kyllä sitä tulee, kun avaa... Vähän saa aikaaskin. Paikka kuunnelkaa! Okei. Okay. Mä en tarvii nyt muuta. 5 tonne, eli meillä on nyt 3004, okei. Hei, ootkos muuten saa onnea metsästyksessä? Jakso avaita tiellä. Kato, kun mä olin korjaamassa vuotavaa letkoa, mutta sit se vaan katosi. Mikä joko avainko? Enää mitään vittua sä sitä nyt painat, saatana. Noi. Tää kari onkin tippunut vai? Armi homma, mutta se on, no voi voi kuule. No, miten se pojalla on mennyt? Naisia riittää ja... Niin paljon pantavaa, että ei kerki panna kaikkea niinkin. Kun ne riistää äijä, niin varmaan suosittu jätkä, hei. Vitu mulkku. Jos että täydellinen tapa grillata pihvi, on kyllä tässä pikkuhiljaa pienellä lämmöllä. Joo, tulee mureita, kyllä. Tietenkin vie vähän aikaa, mutta hitto vie se maistuu paljon paremmin. Joo, kyllä. Samaa mieltä on minä. Siinä on ensimmäinen hirvi sulle. Hyi vittu, se laittoi paskan tohon niinku puntarin päälle. Hyi saatana. Nyt meillä on hirvi, kipääri, sun muut. Jossain lähellä hirvitorni on siinä niinku tavallaan maatilan luona. Joku jos sinne voi mennä passiin. Yrittää hirve ampua siitä. Ihan vaan niinku... Hirveä nyt ammuttaa niinku muista niinku muitten takia kuin että tahalle ammuttaa sitä, mutta... Eikö ne ampuu vaan tahalle huvin vuoksi? Älkää ottako mallia sitten. Eikö se hirvikauski ala kohta metästyskaus? Eikö se syksyllä ottaisi lokakuussa, kun se on? Ei muista, mutta... No, jossain se on, jossain kohi. Sitten lähdetään tekemään kiljua. Ja miettikö, että meillä on kotona suomikoneen pistoli tuo kivääri. Kelko ottaa sen kolttimodi. Nyt otetaan koltilla sitä pistolia. Ja mitä CS on saatana lynkkyä, vaan niinku nyt niinku... Meillä on sitten 3 asetta, miettikää. Jos ottaa sellainen dynamiittimodi. Ois kunnon niinku semmonen niinku... Asevarasto meidän tulla kämpässä. Dynamiittimodi vaan pilattiin, koska se laatikko ei oo enää niinku lopulta. Siellä on joku muutama dynamiitti per laatikko. Mä en tiedä, kuka hitto se niinku... Yks kaikki aikojen parasta modeista, missä niin se loputomasta dynamiittiä siinä oli aina. Se vittu meni muuttamaan se modi, siinä joku 10 dynamiittiä. Mä en tiedä, mikä järki sillä ajalla niinku... Ei voi käsittää, miten joku voi niinku sotkea niinku...
Norinuin päästä. Voi se vanha versio kerrata varmasti, mutta ei se olisi. Nekö näette? Se on taas vittu kaatunut tämä. Mikä tätä vaivaa tää peliä? Miksi se kaatuu, kun mä oon poissa? Se jäi tähän niinku näette, se jäi ihan pystyyn tähän. Ja nyt mulla on niinku mennyt tavallaan puolitoista. Mulla on niinku puoli pönttöä valmista kiljua mennyt pilalle tuon takia. Ja sitten on niinku mennyt se keskeräinen täyspönttö. Mikä sen kaattaa? Tai kuka sen kaattaa? Nyt Jokke, nyt tunnusta. Ootko käynyt minun kämpässä vai et? Puhu nyt, että mä tapaan sinut. Et oo käynyt. Niin tässä nähdään tavallaan, että se on selvänä. Ei se ainakaan meidän kyllä kämpällä käynyt. Ei se Jokke osaa valehdella tuosta asiasta meille. Openin päkki. Tästä mä ladattiin tämä R-stä. Näin, meillä on 10 per lipas. Hyvä. Lipas, katsotaanpa. Joo. Hyvin toimii kipääri. Tuo mitta on kiva tuo ase. Tosin vaikka se ampuu hirveä, niin ei tapahdu mitään monesti. Mä muistan, kun mä testasin, niin mä ammuin hirveä niin kuin 10 palossa, ei kuole se hirvi. Joko tuo aseen tarkkuus on ihan mätää, tai sit se on niinku epätehokas. Nyt tehdään testitetään tämä niinku lattialle. Tämä tapa jo piettua ulos. Koska se on ulkona, niin se ei liity tähän taloon mitenkään. Jos se vaan modi niinku trollaa. Mä vien tämän tuonnekin tänne. Vaikka tänne lippusoloon viereen kanssa pelissä musta oikeesti, että ei mitään niinku liity modiin tässä kilun ympärille. Jos okei, okay, joo, se on ok, mutta kun se teen vaan kaadu. Mutta nyt tämä jakso päättyy tähän. Kiitoksia kaikille. Pahoittelut kiroilusta sun muusta. Näitä sattuu välillä, mutta kiitoksia ja hyvää yötä ja hei hei! Ai, että kun on...